Sponsor Dilma, ohjaajana Veri Johansson, ATT. Välistä numero 98, Edi, 99, Jimmy ja 100, Mini. Se on kauruskoira. Se on niin kauruskoira. Nyt se on vähän oli tullut tässä jo sellaisessa pitkä tontissa. Mutta sillä on nyt jalat. No, on jossain vaiheessa, mutta se on silti pirustaa. Niin, siellä ne menee ja säästää. Sitten varasin numero 9.